ostakaa sitten elokuva. Apuna! Mä toivoisin, että sä muuttuisit vaikka peiliin, kun mä teen näin. Tykkityttö! Älä piitsi! Muutit peiliin minut! Anteeksi. Tytöt, mulla on iso pulma. Ai ei! Mitä mulle tapahtui? Susta muuttui melkein puoliksi Frankie. Mitä? Mitä ihmettä? Voi ei! Mä oon niin kuin Draculaura. Ja mä oon niin kuin Cleo. Mitä me tehdään? Just niin. Etsitään se taikajuttu. Mulla ei oo ollut koskaan ystäviä. Ennen sua. Aijaa! Mun siskakin on tässä koulussa. Ja mä oon tässä koulussa. Mulla on mun pikkuveli. Tykkityttö, mahdotkohan tietää, missä muut ovat? En mahda. Olisiko hiisten harjaus hyvä tarve? Okei. Tykkityttö! Laguna! Ootte täällä! Laguna! Oi, moi! Mä oon päätänyt, että... Älkää huolika! Se on mun uusi paras kaveri! Mä en tiennyt, että kaikkialta voi pöllätä näitä. Mun sukunimi on Denial. Denial! Mun siskoni! Olet täällä! Nefero! Mitä, Cleo? Täällä on päätön tyttö. Eikä voi olla. Päätön tyttö on kuollut. Hän luulee niin. Mut sä olet kotona. Joo, tietty mä oon. Ostakaa elokuva. Sitten kun mä en ole saanut sen tehtyä edes YouTubeen, niin voitte tekijätkin voivat tehdä tämän elokuvan. Mutta mun pitää olla valvomassa niitä tyyppejä, miltä ne näyttää, koska niitä pitää näyttää just täältä.